Se on Markus tässä taas, morjesta. Taas ollaan pyöräilemässä. Tällä kertaa Norjassa. Noniin, sitten lähdetään. Mä tulin tästä Kilpisjärveltä yli rajan ja jonkun verran tänne Norjan puolelle, ja täältä olisi nyt tarkoitus sitten tehdä tommonen Pohjois-Norjan kierros. Mä nyt löydän sen tien, millä mun pitäisi niinku olla. Tietysti mikä mä työsin sen, on mulla kännykässä kartta. Tosin se ei nyt ladannut sitä sinne muistiin, että saattaa olla, että se loppuu. Mä otin vähän kuvia siitä, että jos sillä sitten pärjäisi. Hyttysmyrkynhän mä unohdin kotia. Nyt tässä onneksi tuulee. Mä kävin tuolta Kilpisjärveltä. Onneksi oli vielä auki toi retkeilymaja, mikä lie onkaan. Niin kävin hakemassa sieltä. Katsotaan, mitäs täällä lukee nyt. No parking, ei saa pysäköidä. Pääseekö täältä nyt sit kuitenkin noin. Tästä pitää niinku varmaan jotenkin sukeltaa ali. Joo. Noin. Yes. Laitetaan toi kännykkäkin tohon noin, niin. Ja oi perhana! Elää lähe. Mitäs muuta täältä tuli? Jaha, Turun linnan pääsylippu. Se ei ollut suuri menetys se. No. Nyt päästiin tänne autottomalle alueelle. Tai voi täältä joku auto tulla vastaan, mutta se on epätodennäköistä. Mutta siis Pohjois-Norjassa ollaan. Mulla olisi tarkoitus nyt tehdä semmonen, että mä tästä niinku Kilpisjärven kulmilta tulin tosissaan vähän matkaa autolla tänne Norjan puolelle, ettei tarvitse koko mäkeä sitten ajaa takaisinpäin. Ja sitten tavoite oli sellainen, että ajasin Tromssaan ja Senjalle ja sieltä sitten takaisin, ja piirsin semmosen rapian 500 kilometrin reitin tossa. Useamman tunnin käytin siihen, etsin siihen kaikki noi, mitä matkan varrella on kauppoja ja muita, niin merkkasin siihen, ja sitten siinä kävi nyt kuitenkin niin, että mä tossa äsken kun tajusin, että mähän en ole ladannut niitä puhelimeen, että ne offlineilla pelaisi, niin aloin niitä lataamaan, ja sitten totesin, että tässähän kestää ihan älyttömän kauan. No, en ollut koskaan tätä lataamista tehnyt ennen, ja yritin poistaa sen latauksen, että lataisin vain tämän päiväisen pätkän. Ja siinä vahingossa sitten poistin koko kartan. Ja nythän se ei suostu sitten lataamaan mitään. Että nyt mulla on sitten pelkkä online-kartta, joka toimii niin kauan kuin on kenttää. Mä en tiedä, onko tuolla niin ylhäällä kenttää vai eikö ole. Eli tästä olisi tarkoitus tonne Lyngenvuodon eteläkolkkaan sitten mennä tuntureitten yli. Siellä ei kovin montaa risteystä oo, että todennäköisesti ei kovin suurta eksymisen vaaraa ole. Mä otin kyllä kuvakaappauksia siitä
kartasta, että ehkä se toimii. Tämän päivän plan on semmonen, että ajan jonkun matkaa, siis nythän on siis melkein puoliyö, 22.17 Norjan aikaa, eli Suomen aikaa se on 23.17. Eli ollaan niinku aika iltasella liikkeellä, kun toi lähtö vähän viivästyi ja työpäiväkin oli tänään, niin, ja sitten kaikkea muuta siinä nyt sitten tuli. Joku on saattanut huomata, että mähän en ole tunturilla liikkeellä enkä ole Helkamalla, vaan mulla on tämmönen sörli ja tässä ei ole sähköjä. Eli katsotaan nyt kuinka pitkälle sitä ylämäkeä jaksaa mennä. Tässä on kuitenkin mun laskujen mukaan niin 18 kilometriä. 600 jotakin nousumetriä, eli vähän kovempi homma kuin mitä meiltä kotoa Ylläksen huipulle. Toki pitäisi olla loivempaa selvästi, kun matka on niin paljon pidempi, että ehkä tämä. Mutta noiden hyttysten kanssa kannalta kiva, että alkoi tuulemaan. Senkin suhteen kiva, että alkoi tuulemaan, ettei tule niin kauhean kuuma. Täytyy nyt katsoa, että mihinkä teltan pystyttää, että ei jonnekin ihan tonne korkeimmille paikoille sit varmaan voi. Matkahan ei ole tälle päivälle pitkä. Tosissaan se noin 20 kilsaa suunniteltua. Se voi olla vähän lyhyempi, se voi olla vähän pidempi. Mutta tässä nyt tätä nousua on sen verran, että katsotaan kuin pitkä tässä menee, ja kellohan on aika paljon. Tää on mun tämmönen ensimmäinen niinku telttailupyöräilyretki. Ja mähän en ole telttaillut sitten nuoruusvuosien, joten sit mulle siinä selvisi, että noi kamppeet, niin niitä on tullut aika paljon kevyempiä. Mutta koska mä en tiedä, että tykkääks mä tästä kauhean paljon, niin mä en sitten nostanut niitä mitenkään rajatonta määrää. Niin, fillarihan on siis Sörli Krampus, kirjoitetaan Surly Krampus. Tää nyt on just tämmöiseen hommaan tarkoitettu, mitä tässä nyt tehdään, eli soraa pohjilla mennään ja voi vähän huonommallakin polulla mennä ilman, että tulee ongelmia. 29 tuuman renkaat, 3 tuuman renkaat, eli leveät ja sitten suurikehäiset, että ihan pienistä kun eivät ole milläskään. Musta tuntuu, että jokunen tauko, en saa puhuakaan, tauko täytyy pitää. Tässähän on 12 vaihdetta, eli toi takimmainen on muistaakseni 51 piikkinen ja edessä niin en ole nyt varma, 30 tai 32. Eli periaatteessa tässä aika jyrkkäkin mäki nousta, mutta tietysti kun on paska kunto, niin kaikki tuntuu jyrkiltä. Meinaa happi loppua. Kyllä tää sähköttä ajaminen niin aika paljon kovempaa hommaa kuin sähköpyörällä näissä jyrkissä ylämäissä. Tässähän olisi ollut helpompikin reitti, olisi mennyt vaan asfalttia, mutta mä halusin nyt nähdä, että miltä tuolla Ylängöllä näyttää. Lunta näyttää paikkapaikoita. Toivottavasti ei ole reitillä. Jos sitä hetken ottaisi, että tasaantuu hengitys. Näillä tasanteilla onneksi aina tuulee, ainakin toistaiseksi. Lähin kotoa ja 20 kilometrin päästä muistin, että mullahan jäi pumppu
kotiin. Mä ajattelin, että sillä ehkä on käyttöä, jos tuossa kulkee 40 kilometriä tuosta noin teiden väliä. Ja sitten no sittenkin se on, että vaikka siellä on tielle, niin ei siellä mitään palveluita ole. Niin. Piti käydä hakemassa, niin samalla sitten huomasin, että sinne oli jäänyt GoPro ja toi 360 kanssa kotia, että semmoista. Onneksi tuli käännyttyä. Nyt mä en ihan varma, että toivottavasti mä laitoin johonkin laukkuun se pumpun. Voi, taas on jyrkkä mäki tuolla oottamassa. Voi. No ei maha. Täytyy mennä. Kyllä tää vaan menee työntöhommiksi. Loppuu jerkkureisistä. Toivottavasti tää jossain vaiheessa vähän täytyy tän välillä vähän olla loivempaa. No ihan kauheasti kampetta. Piti ottaa telttaa ja makupussia ja sellaista ja ruoantekovälineet ja nyt on vähän liikaa ruokaa vielä tässä vaiheessa, kun en tiennyt, että miten tulee tarve. No niin, nyt. Osaan kyllä avata noin lukkopolkimet, mutta en meinaa näitä maastoversio lukkopolkimia, niin millään osata laittaa kiinni. Tai välillä osaan, välillä en. Kai siinä tää ehkä vähän vaatii varmaan totuttelua. Joo. Niin. Luovuin kypärästä. Vauhti on aika hiljainen. Eli, ja sitten täällä ei mene autoja eikä mitään, niin on niin tolkuttoman kuuma. Täytyy katsoa, että jos sitä heittäytyy kohta ihan teepaidalle. Mutta vaan noita öttiäisiä sen verran, että minä se pitkähihainen olisi kivampi. Siellä aurinko paistaa ja suht korkealla jo ollaan. Tuolla alhaalla menee tie, jolta nousin. Ja taas alkaa mäki. Voi. Katsotaan meneekö taas työntöhommiksi. Sen verran jyrkkää, pitää aina pysähtyä kävellessäkin vähän väliä. Mutta tuolla olisi niinku, se on varmaan illuusio, mutta niin kuin olisi tasanne tulossa. Toivotaan, ettei teillä sellainen perinteinen, että näyttää tasaiselta ja sitten heti muutaman metrin päästä alkaa taas jyrkkä nousu. Tosin, jos näitä näin jyrkkää on, niin jossakin vaiheessa pitää muuttua aika tasaiseksi, koska on tässä jo tultu. Tän mukaan olisin tullut jo melkein puolet noususta. En usko, että pitää paikkansa. Nyt mulla ei, mä epäilen, että mun korkeusmittari ei vielä nykässä pidä paikkaansa. Tai kepsistähän se ottaa ne, mutta silti mä olen vähän skeptinen. No niin, ei se loppunut toi nousu. Ja se jatkuu vielä. Kyllä nyt loiveni. Vois harkita pyöräilyä. Siellä paistelee Suomen keskiyön aurinko, Norjan 11. Joo, mähän siis hommasin tähän krampukseen nyt sitten tuollaiset lukkopolkimet. Toisella puolella lukko ja toisella puolella tavallinen poljin. Että voi sitten näitä ylämäkiä niin ajalla lukoilla. Vähän helpottuu. Ja sitten tuolla maanteellä sitten mä otin tämmöset lättänäpohjakengät toisiksi, kun niillä on kivampi kävellä, niin niillä voi sitten ajaa
näitä alamäkiä sitten vaikka, jos ei halua pitää lukkoja niissä. 619 metriä nyt. Ei se, siis korkeus, ei se niinku ihan hirveetä vauhtia kävellen nouse tuo korkeusero, mutta semmonen mikä on kiva, niin alkaa tuulee vähän enemmän. Vasta tuuli tietenkin, mutta vaan sekin niinku jotain siihen verrattuna, että koko aikaa on noita ötököitä ihan hirveästi, vaikka se, että ei toi hyttysmyrkky niinku mielettömiä autoissa kauheasti hikoilee. Nyt joutuu laittaa jo isompaa vaihdettakin, kun tuntuu, että ei jotain alle ollenkaan, kun oli pieni vaihde. Mutta kyllä sille tulee vielä tuolla käyttöä. Näköjään taas kohta lähtee. Mutta otetaan vähän pohjia tuohon äkeen, niin jos sais komea tunturi. Melkein sanois jo vuoreksi. Jotenkin on. Kyllä tää vai laukkujen kanssa on kovempaa hommaa kuin ilman laukkuja. Harkitsin sellaista, jos on mökeissä yötä tai hotelleissa. Silloin ei olisi tarttunut ottaa puoliakaan näistä kamoista. Olisi ollut kevyempää, mutta sitten mä ajattelin, että kyllä se vapaus, että voi ajaa tälle öiseen aikaan ja sitten majoittua milloin huvittaa, niin kyllä se vaan on jotain. En uskaltanut lähteä sillä satulalla, mikä tässä oli, vaikka oli ihan hyvän tuntunen. Mutta tässä on kuitenkin suunnitelma on se 500 kilometriä istua, niin sitten ajattelin, että otetaan varmuuden vuoksi niin toi Bruuksi alle, niin ei ainakaan pylly tule kipeäksi. Ja nyt kun mulla ei ole mitään rymistelyä luvassa, niin kyllä se kestääkin. Sitten mä vaihdoin noin Ergon kahvat tähän, mitkä mulla on ollut siinä mun Helkamassa. Nää on tosi kivat, varsinkin ylämäkeä noustessa, kun on noin kahvat, millä sitten kiskoo. Tää nyt olisi taas ihan poljettavaa mäkeä, mutta niinpä nyt kävelle vielä tuohon nyppylän päälle. Huijeli. On kyllä aikamoista nousua. Tulee Japani mieleen, paitsi että siellä mentiin asfalttia. Mä tullut vasta 3,6 kilometriä ja tuntuu, että olisi niinku urheilu jo ihan oikeesti. Tää on kyllä mielenkiintoista, kuinka täällä on tätä lunta vielä aika paljon. Saa nähdä, että onko ne vain tuolla noin vai osuuko reitille kanssa. Ei yhtään hotsittaisi kahlata hangessa, mutta senpähän näkee sitten, mitä tulee. Huomasin, että tuo on tommonen pato. En tiedä, että ehkä se ei nyt näy tähän GoProhon, mutta se on järvi ja sitten se on padottu. En tiedä, minkä verran tuolla joku juomassa olisi sitten vettä, jos toi tosta aukeaa. En tiedä, miksi on padottu. Ehkä ne haluaa säännöstellä sitä vettä. Joo. En tiedä, näyttääkö siltä, mutta ihan on sortsikelit. Nythän on ollut siis ihan hirveän lämmin. Kotota kun lähdin oli 31. Ja Kilpisjärvellekin kun saavuin, milloin se oli 10 kantturoissa, puoli 10, niin silloinkin oli vielä 20
vaikka mitä. Yli 20. Ja eiköhän se ole vieläkin varmaan joku 17 helposti. Kappas. Alamäki. Ja alamäistä seuraa aina ylämäki. Ei tarvitsisi olla alamäkiä kyllä tällä reissulla tänään kyllä yhtään. Koska sitä enempi on nousua. Vaikka aurinko ei laske, niin jää se kuitenkin tonne vuortentaa. Jokseenkin hienoa olla täällä tälleen yksikseen. Ei ole ruuhkia ja maisemat on aikas komeat. Voi, siellä on alamäki. En tykkää yhtään. Joka tapauksessa kun alas mennään, niin sitten ylöskin joudutaan menemään. Mutta täytyy ottaa sille rennosti nämä alamäät, että saa sitten voimia ylämäkeen. Onneksi on aika loiva alamäki, että ei laske niin paljon. Huomenna on mukava, kun pääsee ajelemaan tasasta tai suht tasasta, niin mä luulen, että tää sitten kulkee ihan hyvin toi matka. On semmonen rapia 1/4 tultu, että on tässä vielä jäljellä. Hoi. Oho. Siinä on semmonen puro, missä menee. Pysähdytään, katsotaan se. Tuon. Siinä saattaa joskus kulkea vettä, kun se on tommosen uran siihen muodostanut. Aika hurja. Sen takia ne varmaan on tuolla padonnutkin sen järven, että sit kun tuolta tulee, niin tulee aika paljon, niin eivät huku sitten tuolla Yykeän perässä, eli Skibotnissa. Kävellessä täällä voisi välttyä nälkäkuolemalta sillä lailla, että tää vaan suun auki ja mieleen on kaikki hyttyset. On aika paljon, niin kuin näkyy ehkä. Alkaa offin vaikutus olla aika minimaalinen. Ja se vieläkin lähtee nousee. Voi. Jos mä nyt sitten vieläkin kävelen. Vaikka tässä, jos toi tosta tasaantus. Mä huomasin tossa, että siis kotona kun koneelta katoin, niin se antoi mulle tälle reitille semmosen ihan käyrän, korkeuskäyrän, mutta nyt ei. Et mä en tiedä, että onks pitikö se yhtään paikkansa se, mitä mä kotona katoin. No, kilometrit varmaan ainakin jossain määrin. Mutta niinku tämän mukaan enää rapia 100 metriä sen mukaan nousua, mitä oli se tieto silloin. Mutta tässä on kilometrejä vielä kuitenkin semmonen 12 ennen kuin ollaan siellä teoriassa korkeimmalla paikalla, että saattaa olla, että ei pidä ehkä paikkaansa. Ja katsotaan. Mutta lunta täällä jo on. Se on niinku paikkapaikoin. Oli tuolla vähän jo, me olemme jo lumirajan yläpuolella. Siis tuolla alapuolellakin on siis lunta. Mutta ei täällä nyt silleen tielle saakka ei ole osunut, että ne on tommosissa notkanteissa. Sen verran on lämmin, että ei noi hyttyset ei valitettavasti
hyydy. Tai jotenkin tuolla meillä on ollut nyt niin vähän hyttysiä ja sitten tietysti enhän mä ole paljon kävellyt siellä missään metsässä, että mä oon sitä aina fillarilla ja sen verran vauhtia, ettei ne pysy matkassa. Täällä nyt on sen verran tätä ylämäkeä, että on mennyt tähän kävelyhommiksi aika paljon, kun olisi parempi kunto. Tai sitten ei kampetta ollenkaan. Kyllä mä nyt alan ymmärtää sitä, kun ne hifistelee noiden painojen kanssa, varusteiden painojen kanssa. Et jos kaikesta niin niistäisi, niin kyllähän tämän saisi aika paljon kevyemmäksi. Mutta sitten tässä on tullut raahattua kameraa ja kolmijalkaa ja muuta matkaan, että voisi kuvata, niin sen sitä sitten saa. Ja sitten kun haluaa valita tämmöisiä reittejä, missä olisi sitten ehkä maisemaa. Mä se on, ettei täällä paljon oo muuta kuin tämmöstä niinku, mitä nyt täällä kumpuilevassa vuoristossa on. Ja jyrkille vuorillehan tälle pyörällä ei ole mitään asiaa. Tästä nyt menee semmonen ilmeisen kohtuullinen polku nyt tonne. Toistaiseksi tää näyttänyt ihan tielle. Ihan tämmöseltä soratieltä. No niin. Laittaisiko me nyt oleen niinku kohta silleen, että viittisi jo ihan ajakin fillarilla. Joo, niin me ollaan tässä. Joo. Mä oon tosta vielä sit matkaa. Mutta sit menee sitten tommosia purolaitoja, niin se on ehkä sit vähän ei niin jyrkkää nousua. Luulen, että se oli nyt tämä, kun tänne nousi, niin se oli nyt pahimmat on varmaan nyt takana. Niin sitä luulisi. Jos ainakin Suomessa menee niin, että jyrkintä on aina tunturi ylängölle nousu ja sitten kun sinne pääsee, niin se on vähän inhimillisempää. Toivotaan, että se on täälläkin niin. Ensimmäisen järven rantaan. Täällä muutama järvi täällä ylhäällä. Lunta on tuolla ja ihan hienon näköinen paikka. Saattaa olla asteen verran vilpoisempaa vettä kuin Äkäslompolossa. Siellä on nyt kun siellä on ollut kuuma, niin siellä on tosi lämmintä. Joo. 70 vasta takana. Mut nyt ollaan täällä 740 metrissä. Täällä alkaa olla viileä. Nyt se on niinku jo ihan norjalainenkin puoliyö, eli pimeimmillään. Nyt on siis heinäkuun 18. päivä menossa, eli meillähän on ollut tuolla Äkäslompolossa toissapäivänä ensimmäinen auringonlasku. Eihän ne yöt ole pimeitä sielläkään, mutta täällä ei tosissaan täällä Pohjois-Norjassa niin ei tämä vielä tähän aikaan vuodesta aurinko laske. Eli aurinkoista on ihan noin niin kuin koko vuorokauden, jos vain on aurinkoista. Nyt näyttäisi lupaavalta, että olisi. Niin kuin tuolla vähän haaveilin, niin on tää jo niin kuin muuttunut osittain pyöräilyksi. Eli on tämmöstä ainakin ajoittain niin ihan tasaistakin täällä.
ja loivaa ylämäkeä, semmoisen minkä jaksaa polkea. Vähän on, en tiedä johtuuko siitä, että on yö vai ja valvonnut, airannut aamulla aikaisin ja vähän pitkä päivä ja noin, mutta vähän väsyssä on. Mutta kyllä mä tänäkin vielä jonkun matkaa ajelen ennen kuin käyn majoittumaan. Sitten täytyy vähän katsoa sitä paikkaakin, että jos toi tuulen suunta kääntyy, niin ei osu sitten herätä keskellä yötä siihen, että lähtee teltan mukana jonnekin. Täällä mennään näköjään toi, kun tuulee, niin saattaa tulla aika kovaa. Joo, on vain. Täältä tämmöistä hienoa arktista maisemaa täällä kyllä. Tää on niinku varmaan ehkä niitä ihan parhaita aikaa, tietysti myöhemmin syksyllä tietysti kanssa tänne täällä polkeminen, mutta nyt on niinku tämmöiset vielä meikäläisen makuun sortsikelit ehkä, mutta vai kun 14 astetta lämmintä täällä näin äkkiseltään niinku tunnusteltuna. Pyöräilyssä ihan jees. Katsotaan nyt sitten millaisena tää viikko jatkuu. Tämmöiset on maisemat heinäkuussa täällä Skibotnin eteläpuolella vuoristossa. Siinä on vähän varoitusta, että sinne ei kannata mennä uimaan. Saattaa lähteä tunneliin ja sitten 6 kilometriä olla tuolla veden alla. Siinä saattaisi tulla äitiä ikävä ja happi loppua. Eli vesivoimala. En ole kyllä ennen tämmöistä vesivoimalaa nähnyt, mutta siis täällä on ylempänä järviä, sitten alempana järviä ja tehdään tunneli välille, niin sillä saadaan sitten vesivoimala aikaiseksi. Aika näppärä systeemi. Muuten ihan jees, mutta aina välillä miljoona hyttystä on hyökkää kimppuun. Äsken osuin tommoseen parveen. Jos pysähtyy, niin sitten niitä tulee, mutta sitten välillä tässä ajaessakin niin osuu silleen, että tää pitää suu ja silmät kiinni. Onneksi mulla on lasit, niin ei lennä sillä lailla silmiin. Kovin tällä rautapitosta täällä tämä maa, kun on kaikki tämmöisiä ruostuneita noi kalliokivet, mitä tuolta nousee. Vähän jännitti etukäteen, että millainen tää tie on, mutta eihän tämä pahakaan ole. Aika tämmönen niin kuin hyväkuntoinen ja helppo ajettava. Tosin sitten tuolla, mistä lähtee alaspäin, niin siellä se ilmeisesti on vähän kapeampaa, että en tiedä sitten, että minkälainen se sitten on, mutta ilmeisesti toistaiseksi jonkun aikaa tätä tämmöistä niin kuin ihan oikeeta tietä. Jos on tää jollakin kapea renkaisella, niin vähän haasteellinen tämäkin, mutta näille renkaille niin tää on ihan jees. Voi laittaa taas typärän päähän, kun ei ole enää niin kuuma. Tää alkaa olla jo selkeästi viileä. Vielä ei ole tullut semmonen olo, että pitkät housut laittaisin jalkaan. Katsotaan, yltääkö tuolla tielle saakka noin lumet. Ei ne täällä ihan yltää. Ei paljon puutu. Ensimmäinen vesilätäkkö. Ei ole ollut vielä tähän mennessä. Niin on noita lumensulamisvesiä. Kyllä se vain täällä talvi on vähän pidempi kuin vielä kuin meillä, kun edelleen on lunta. Meillä ei enää oo. Kyllä tuossa kun mä tulin Kilpisjärvelle, niin vähän alkoi jänskättää, että kuinka käy, että onko täällä lunta paljonkin, kun katsoin, että siellä oli mallan päällä lumet vielä, mutta
Ei täällä nyt ainakaan tiellä toistaiseksi ole ollut. Lähelle tietä kyllä tulee. Jännän näköistä, kun ruosteista kiveä on kaikki paikat täynnä. Eksotiikkaa on. Oi oi. Kyllä takalla mehut poissa. Ei kyllä jaksa yhtään mäkeä enää polkee. Täytyy alkaa kattelee oikeesti sitä telttapaikkaa. Joo. Nyt alkaa väsyttää siihen malliin, että taidan käydä tähän johonkin yrittää teltan laittaa, mutta tasaista paikkaa ei meinaa löytyy, mutta eikä varsinkaan pehmeitä, mutta ehkä tämä yhden yön menee tämmössä, kunhan nyt ei kovin vinossa oo. Ja toivotaan, että ei hirveä myrsky ala, mutta ei se nyt näytä siltä kyllä. Höp. Et lähde mihinkään. Ei. Vähän huono paikka. Tuulen takia. Pitäisikö etsiä joku toinen? Katsotaas vähän se. Tossa. Siellä oikein oo. Ei oikein oo. Ei nyt oikein oo parempiakaan paikkoja. Elää nyt lähde siitä. Elää. Nyt vaan ton alustan siihen joteensakin. Täytyy tehdä niin, että laittaa ton repuun tonne sisään. Niin me tehdään. Et lähde nyt mihinkään. Sen aikaa, jos ois tuulemati. Sais ton levitettyä tohon. Noin.
Mistä nyt väärinpäin meni? Ai saakeli. Ei kun uusiksi. Ulkotentta meni väärinpäin. No. Kuvataan lisää sit kun tää on valmis. Teltta vihdoin pystyssä. Voisi toki olla tyylikkäämmän näköinen, mutta ensimmäisen kerran sen oikeasti pystytin. Eilen kokeilin kotona pihassa. Sellainen vipa tuli tossa, että laitoin ensin väärinpäin ton ulkotelta, mutta onneksi ei vesisateessa tarvittanut tätä hommaa tehdä. Vähän tää tuuli tässä haittaa, mutta ei täältä nyt oikein löytynyt semmoista, mihin ei tuule ja olisi tasasta. Ja sitten alkoi väsyttää aika paljon. Nyt pitää vielä täyttää toi patja. Mulla on tommonen puhallettava patja niin matkassa ja puhallettava tyyny. Niin jotta olisi vähän miellyttävämpi nukkua. Ne on ne vaahtomuovipatjat niin, tai mitä ne nyt on, ne semmoset rullat, niin ne ei ole enää tässä iässä niin kuin se ratkaisu. Semmonen hyvä puoli tässä tuulessa on, että noita hyttysiä on vähemmän, jos nyt jotain pitää hakea. Vähän tää hankaloittaa muuten tätä elämää. Täyttyisikö tää ihan vain tuulesta? Täyttyy. No nyt se loppui sit tuulemasta, kun tässä olisi voinut olla syötyä siitä tuulesta. Tyynyn kanssa niin ostin tämmöisen puhallettavan version. Katsotaan millaista sillä on nukkua. Mä erehdyin ostamaan semmosen taitettavan, mutta ostin liian suuren. Niin siitähän ei tullut yhtään mitään. Mitään siitä, kun se oli aivan liian suuri. Se ei mahtunut mihinkään mun kamppeisiin matkaan. No, missä mulla on tuolla? Sitten vielä makuupussi. On tämmönen kesäpussi, kun en raskinut ostaa uutta makuupussia. Ja sitten ne talvipussit, tai joka sään pussit, niin ne on ihan järkyttävän kokoisia. Niin toivotaan nyt, ettei tule kylmä. Joku tietysti sanoo, että miksi sä et hommannut tommosen teltan, mikä on noin valosa. Niin muahan tämmönen ei haittaa. Minä on tarttunut keppi. Mä oon tommonen... Missä tää aukeaa tuolta? Niin. Mä oon siis tottunut nukkumaan valoisassa, niin tää on mulle ihan jees. Ihmetyttää aina ne jotkut ihmiset, jotka ei saa valoisessa unta. Mutta minä saan. Nyt mä taidan käydä kyllä nukkumaan, väsyttää niin kuin aika napakasti. Katsellaan sitten, miten huomenna ajellaan ja minne. Se on hyvää yötä. Ei kyllä ihan voita tämmönen telttayö, kun me ollaan täällä. Nyt mulla on hukassa noin mun
akut. Joo, no ei muuta kuin yrittämään. Aika kova. Aika kova. Huhhuh. Korkeusmittari nyt onneksi näyttää vihdoin jo lähelle 800, että jos ne tämän päivän korkeudet tällä on oikein, niin ollaan kohta melko lähellä korkeinta paikkaa.